Puolustuksen pääsee Granlund katkaisemaan. Vieläkö tässä maali värkättäisiin? Hyvä jättö sinne takamiehen paikalle. Ja Niskala täräyttää yläkulmaan. Ja näin peli on Suomelle 1-0. Janne Niskala loistava kuti. Ja siellä ranne värähtää. Ja sitten värähtää ensimmäistä kertaa myöskin Vitali Kovalin takana. 42 sekuntia on erää jäljellä. Ja Suomi 1-0 johtoon. Janne Niskala maalintekijänä. Niskala, joka tänään pelaa sadannetta maaotteluaan. 19-19 peli.